No sen mä mietin jotenkin niin, että et olisi tuhlausta olla tekemättä elinluovutuskorttia. Et miksi ihmeessä, jos, jos oma elämä niinku maailmassa päättyisi jotenkin yllättäen ja musta jäisi tai käytettävää, niin miksi ihmeessä mä ottaisin sen mukaan jonnekin elinluovutuskortin saa nykyään vaikka puhelimeen, sen löytää netistä osoitteesta elinluovutuskortti.fi tai sitten sen voi hakea ihan näin vanhanaikaisena versiona vaikka apteekista, eli tällaisen kortin, siihen laitetaan oma nimi, päivämäärä, allekirjoitus, sitten se laitetaan lompakko niin, että se on aina mukana ja sitten mielellään kerrotaan myös läheisille, että mä oon tällaisen tehnyt. Näin se toimii.